Ei mulla varma ylitys taas. Hyvä.
niin edelleen. No ei vaan kauhean houkuttelevan näköistä. Joo, ei todellakaan. Nemo mennä. Pienesti puita nuri. Liekos meidän takaisin tuloreitti muuten nyt siitä? Mennään sen joen vai tästä sen kiertää? Kuka sen kiertää sen yli? Vai meneekö sitten tosta just sinne? Taitaa olla vettä edessä, kun Nemo lähti. Tässä sun vetes on sitten. Sitten saavutaan Honkaniemeen. Ainakin hetken päästä.
Oliko hätä vai? Järvi rannassa ja niin edelleen. Hyvin tässä. Karvaalissa. Tuohon varmaan, kun se tulee sitten se, jos se vastaan tuo. Meidän ruokapaikka. Aika hian. No niin. Löysitkö järven? Pikkusen siisti näköistä. Varo.
kuin vetsyverä. Jatkamme kohti jokiristiä. Matkaa about 5,1 kilometriä. Härvää ja edellä. Mentäskö? Vau, onko hieno. Seitsemisjokihan se olikin. Pikkusen pitkospuut heikossa hapessa. Siellä olisi jokiristi. Mutta me jatketaan kyllä tonne. Nemo! Thank you.
isä on ollut melkein tähän asti joskus tähän silloin. Liesjoen mylly. Ei kauhean häppöisen näköistä. Meinaatko mennä? Jos nyt et, kai me jatketaan. Tuo näkyy jokin silta, mikä mentiin jo tänään kertaalle. Siisti taivas niinku. Nemon tyyli. Oho, aha. Voitais päästä. Voi tulla vaurioita. Hyvä poika. Oh, vähän rupes tuuleen.
Nyt ei mennä kuule jäbä sinne. Me jatketaan tästä toiseen suuntaan. Tuntuu. Seitseminen, yöpyminen. Ai joo. Haukotuttaako? Joo, niin muuta. Me jäädään nyt yöpyyn tänne. Kello on about. Mitähän se olisi? 10:38:45. Alle 11. Ja meillä alkaa nyt unilukkari tulee esille, eiks niin? Mitä luulet? Luuletko? Olisiko pusun paikka? Eikö? On pusu. Mulla on aina pusu. Mulla on hyvä pusu. Joo, hyvä. Nemo. Joo. Mä rupeen nyt nukkua. 7 kuitattu. Mitä me mentiin? Noin 17 kilsaa ja kauan mentiin. 4,5 tuntia. Melkein 5. Vajaa 5 tuntia. Mennätkö se lähtee johonkin? Nemo, me ollaan niinku nukkumassa. Eiks olla? Niin. Morjens, kaveri. Ja testissä meillä on muuten uudet makkarit. Ja kaikkia muuta jantskeja. Niistä sitten ehkä joskus. Henki nukkuu. Hyvää yötä. Näistä yksi nukkuu. Tai sitten ei. Muut valvoo. Tai sitten ei. Jos ei mentä sitä. Nemo. Se oli vitsi. Huilataan vaan. Ei mennä mihinkään. Hyvä poika. Onko Nemo hyvä poika? On Nemo hyvä poika. Hyvä.